Onks se jossain täällä? Onks se perkele jossain täällä? Nää se on varmaan täällä. Hän ei kai toinen kuukausi tulee menkkää. Tuleeko sulla aika toinen kuukausi menkkää? Mitä näissä on tässä? En mä tiedä, pitäis se kai kuukausi tulla, mutta se on vaan toinen. Sulla tulee aika toinen kuukausi. Kato tässä ei tämmöstä. In the ass. Gross. Oh. Perse menkkää. Mä olin saamaan niitä 2000-vuotiaan, kun mä olin innossaan mun kavereista. Mä aikaa, että saan menkkää näistä meistä. Mä aika kasvaa man boobista. Mä olen tervetullut toi areena. Sehän varmaan tuttu tänne kaupunkiin kuitenkin. Mä hakemaan sen Apex. Yks tappaa sun on, se on pitkä yks vaan. Yks tänne. Joo, hyvä. Tuo kuitenkin tämä skill pointti. Se taisi mennä iso skill pointti, joka on niinku maximum life, niin siinä on plus 30 max life ja plus 10 strength, niin se plus 40 on yhtä, se on niinku yks semmonen iso node. Se on aika hemmetin hyvä. Mä en näe yhtään mistä, että tuossa. No, se on tuo. Se on nopi. Sillä on tuo kaostumake overtime arki. Wow. Vittu sitä. Mä otan knockbackkä, mä sit pysähtyy sen takia. Aha. Kill us, please. I need more mana. Joo, se on tonne. Nice. Punkkirojat. Tässä oli pari keltaista tossa. Hyvä, kun Ville jäi ottamaan sen yhden reerin, mikä tuli täältä. Mä tein heni. Voi vittu. Mä en nähään nyt mitään. Kun on teamplay. Oo, vahinko sä olit sen reerin. Niin, mä en nähä, mun piti clear. Tossa on neljä, tossa on neljä lingin tätä. Ei helppo. Sitten voi meitä päin. Oota. Mulla on, mulla on hands off. Mulla on tätä. Mulla on karantevi. No. Mikä vittu tuolla? Tuo oli flame. Si, pitääkö tällä? Joo. Tuo on aika hyvä, että tää voi niinku kiteä nytten. Haluan olla se tyysimmän pois vaan. Kyllä mennään ottamaan tuo. Oliko sä meitä nyt spell tämän kelläpimääks tai? Koska mä tein spellia kuitenkin. No, sä olisit voinut vaan tehdä niin asma. Se on niinku vähän unsafe verrattuna Rage of Spring. Et saa mikään räskänny niin tällä kertaa. Ei se vielä lähti. Se vielä kestää tämän kauan aikaa. Niin, no, etten nyt se. Pystytkö ne pitämään sitä niinku? Pyst. Hyvä klärit. Kumman klärit jos sulla on päätä? Sun. Ei ja sitä ollenkaan. Mä fucking pussy. Pussy out like a boss. Get it? Because he's a boss. Pussy's out. Hanki. Ei susti henki. Tää graniili ja aivan liian helppo normaali. Ei tässä mitään vaan. Noista ei saa tätä. Mielekko munkin tässä. Perkele just tätä käsin. Ha? Oiskehan hyvin. Ja down! Quick guide on that. What do we have here? Mä olisin katsoa tuohon emotin, mitä tapahtuu. Mä tuli tommoista. Tossa on tuo däkkäri aika jää. 38 spelta on. Mä en oo kai nukunut. Täällä on tää perhe. Muutakin paljon. Ai. Liiku! No vittu, kato meitä taas sen ulmo. Se oli PR. Missä sä hävisit? Missä sä on? Siinä. Siinä se on sun kais. Vittu. Okay. Avataan tämä nappista. Kompista Pro Kexää. Hop! Wow! Kannetti päinä. Fucking noob. Jeh. Nyt se rogi, onko se tuo? No ei voi mitään. Mä ajatan vain enää kestää. Oh my god! Dramatic. Wow, moment.
Missä ero kue? Se kuuluu. Tossa. No Hynänen otan on kaikki. Kaikki. No, ei Mattila. Fuck this. Mä oon nivuisissa joku patteja se sattu. That's called your dick. Sitten pyörät. Pyörät. Sitten jos mä kosketaisin, se kasvaa ja sitten tulee jokin ainetta siitä. Oh. I'm sorry. Mitä hehtiä? Sitten syyt uutistumiin. Mä oon myös lummeihin. Sitten mä kuulun sinne. Yes, you do. I wanna do them chances. Joo, vaihtaa varanhoite. Ensi vielä. Come on, I skid. Mä tiedän, millä kittaat. Se on niin, joskus nää kittaat, jos vielä. Sä käytti siihen surkeen se itäviin Charles Orbin, niin silloin sä... Mä oon sulle, että sä kittaat. Ehkä mä käytänkin vaan. En se sen kättä. Tolman! No. Onko se Tolman tuo tyyppi vai se juttu, mikä me napattiin siitä? Tuo tyyppi? Se on kuollut. I don't know about that.